kaikki! Mä toivotan nyt tosi hyvää joulua teille kaikille katsojille. Te ootte ollut tosi ihania, että olette jaksanut katsoa mun videoita näin pitkälle jo. Ja te ootte ihania, mä rakastan neitä. Teitä on hurjasti, tänään ei nyt hirveästi, mutta riittävästi, että oikeesti niinku mua katsotaan silleen että että oikeesti siellä ruudun toisella puolella on katsojia, että se on tosi tärkeää mulle. Että se ei varmaan teistä katsojista tunnu niin tärkeältä, että joo, mä vaan tilaan tätä yhtä tyyppiä. Mut siis mulle se on tosi tärkeä asia. Ja nyt siis on tosiaan joulukuun 24. päivä ja mä esittelen nämä joululahjat, kun te toivoitte. Ja siis ette toivonut hirveästi maideita tänä päivänä, joten minä esittelen joululahjat, kun se on seuraava vaihtoehto. Ja mä kerron vähän tänään, mitä mä ollaan tehty. No, mä heräsin 1:30 sillä lailla sängyssä ja sit mä nousin 2. Ja sitten me ollaan syöty ruokaa yömässä. Avattu lahjat ja sillä lailla sit mä käyn johonkin asettiin mun kännykkää. En mä saa mun uuteen kännykkään SIM-kortin, mutta kun mä en löydä sitä, niin pitää varmaan ostaa uusi. Että jos te katsovat, olette nähneet minun kännykkää, niin soittakaa jonnekin. Joo, mutta aloitetaan. Ensiksi mä saan aakkareita, mutta teitä ei varmaan paljon kiinnostaa ne, paitsi nää teitä kiinnostaa. Tuossa lukee jotain, että halaa minua ja täällä on jotain söpöjä eläimiä. Mä sain tämmösen tosi ihanan paidan. Mä oon aina etsinyt tämmösiä paitoja. Ootkois? Tämmösen ihan sika-ihanan paidan. Siis mä oon etsinyt tämmösiä, että missä on näitä nappeja tässä. Se on oikeesti maailman ihanin paita. Mä ihastuin tähän heti. Ja sit mä sain yöhousut uudet, koska mulla on ihan sikahuonot mun vanhat. Radio Night, you're welcome. Joo, teitä ei varmaan enää kiinnosta. Sekoon. Tästä. Ai mä jalka. Mä pyörryn kahta. Joo, mutta jatketaan. Pätkiksi. Tää on ihania. Ihania. Mä oon saanut tämmöisen ihanan jumpsuitteen. Tää on tosi ihana ja lämmin. Tää on tosi jouluinen ja tää on oikeesti ihana. Koska se mun entinen jumppinen alkoi käydä vähän pieneksi, että jos mä tein tälleen, niin mun jalat näkyy. Että tää on tosi ihana. Ja sitten mun päälahja, jota kukaan ei voi uskoa, että minä saisin tämmöisen, kun mä oon tämmönen separi. Ja mä rikon kaikki heti, mutta iPhone 4S. Ihanaa. Mä oon aina ollut tämmöstä. Ja tän ääni, kun mä suljen tän, niin kaikuu. Mä voin tulla näyttää lähemmäs. Kuunnelkaa. Ihana ääni. Ja mutta tää ei välkku, että akku on loppumassa, joten hyvää joulua tosi paljon kaikille. Kiitti kun olette jaksanut tilata mun kanavat. Ja moi moi! Moi kaikki! Mä toivotan nyt ensiksi tosi hyvää joulua teille kaikille katsojille. Ja mä oon tosi ihana.